täällä LP Ruusmaa. Ja tosiaan nyt me tehdään tämmönen video, kun te huomaatte tuossa, niin me mietitään nyt, että kun mä opiskelin tänään koulussa, tai sitten silloin kun mä kuvasin tätä, niin me opiskeltiin koulussa, että mitä tehdä, kun on niin kun kauheita kriisiä perheessä, joku kaveri on kuollut, joku läheinen on kuollut, tai vanhemmat eronnut, tai muita kriisejä. Niin, ja muutenkin elämässä on vaikeata. Niin mä näytän teille nytten 2-3 tapaa, miten on miten voi unohtaa se hetkeksi sen asian. Eli esimerkiksi vaikka vanhemmat ero ja läheinen on kuollut. Eli niin, nyt näytämme tästä klippejä. Eli tästä klippejä, että mitä tehdään. Ja tosiaan Juliet voisi jatkaa tästä. Joo, eli niin kuin Johanna tässä sanoi, niin me tehdään tämmönen video tosiaan. Ja tämmönen pikku ilmoitus, että kissat vs koirat, niin sitä ei tuu, koska se oli tosi vaikeaa tehdä se sarja, joten sitä ei nyt valitettavasti tule. Et ollaan pahoillamme, että sitä ei tule. Vaikka me tehtiin sitä infovideo, mutta se ei niin kuin luonnostunut siitä, joten ei tehty sitä, joten olemme hyvin pahoillamme, että sitä kestäviä koirat ei tuu. Mutta suomenkielinen sarja on tulossa, eli semmonen sarja kuin mikä se nyt nimi oli? Mikä se nimi oli? Johanna, muistatko sä, mikä sen nimi oli? Tietysti. No kerro se näillä. Okei. Ups. Oottakaapas hetki. Noin, anteeksi tämä pikkuinen pätkäisy. Niin sen nimi on tosiaan LPSien sota. Ja tosiaan se on tulossa. Mä oon alkamassa tekemään sitä tällä syyslomalla. Joten tosiaan hyvää syysloman alkua teille kaikille. Tosiaan sinne, koska sitä syysloma alkaa ainakin täällä, missä mä päin mä asun. Niin meidän koulussa on syysloma alkamassa. Ja mulla on tosi paljon hommia, koska mun parhaan kaverin LPS Unikon, niin synttärit on tullut ja me mennään sen kaa tonne kaupungille tiistaina. Aiko? Joo. Niin. Ja sitten me mennään mä kuvaan Tinkebellin kanssa. Mä menen tosiaan tonne LPS-liikelle. Ja me kuvataan Tinkebellin kanssa. Mä saan nähdä Tinkebellin. Oh my god. Kannattaa tilata sen kanava. Se on oikeesti tosi hyvä tubettaja. Ja meillä on myöskin LPS-liiakin Halloween-bileet. Mä menen sinnekin lauantaina. Ja se Tinkebell-juttu on perjantaina. Mutta en mä nyt täällä juoruimaan tästä näin enempää. Ettei tuu tästä aloituksesta niin pitkää. Tässä on jo mennyt yli 4 minuuttia. GG. Mikä mä sanon, good game. Ihan sama. Niin. Elikkäs joo. Mutta näinä maanantai, tiistai, torstai, keskiviikko, sunnuntai, niin niinä päivinä mä ajattelin tehdä sitä. Ja maanantaina tulee se eka osa. Tai lauantaina. Tämän viikon lauantaina. Tai sunnuntaina. En tiedä. Mutta kumminkin. Niin. Joo. Tosiaan me tehdään nytten tulee klipit ottaa. Niin. Aloitetaan. Minäkö tämän aloitin? No varmaankin sä. Ai jaa. No arvaa kuule mitä. En
aloittanut. Ai et vai? No en. Joopa joo. Et ymmärrä. Et ymmärrä yhtään mitään. Ai jaa. No niin juuri. Oletko kuura vai etkö muutenkaan kuuntele? Et koskaan kuuntele. Kyllähän minä kuuntelen. No etkä kuuntele. Oot niin ärsyttävää. Sinä tämän aloitit. En aloittanut. Minä kyllä ymmärrän, että olet vihainen minulle, mutta sinun ei tarvitse sitten huutaa minulle. Minä huudan silloin, kun minä haluan. Selvä. Miksi edes tutustuin sinuun? No mistä minä tiedän? Mistä minä tiedän? Naiset. He aina ihaistuvat johonkuhun. Miehet. He eivät ymmärrä yhtään mitään. Ai eivät vai? No eivät. Miksi ikinä meninkään naimisiin sinun kanssasi? Sinullaisen hunsvotin kanssa. Just. Kuule arvas mitä? No mitä? Tää kuule oli tässä. Hyvästi. Et kuule nainen. Sä et kuule lähde tästä taulusta yhtään minnekään. Ai joo, no sitten sä lähet. Miten niin? Miten niin mä? Sä tän aloitit. No enpäs. No juupas. Minä lähden. Hyvästi, Thomas. Minä lähden. Älä oteta pahalla kulta. Nähdään sitten joskus. No, sinua en haluaisi tavata enää koskaan, Thomas. No heippa sitten. Riittää, onko se tosissas? No selvä, mee. Olen pahoillani kulta. No, minä tästä lähdenkin. En voi uskoa, että äiti ja isä eros. Ei ne ole ikinä eronnut. Enkä mä sit ikinä toivonut, että näin tää kävis. Kai mä soitan Alicialle ja muille. Ups, on tuoli. Moi. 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 Oi, sori. Ei se mitään. Niin miksi sä pystyt meitä tulemaan? Mulla on huonoja uutisia. Mitä nyt, Sofia? Mun vanhemmat eros. Mitä? Miks? Niin ette voi riitä eikä ne sopinut. Jaa. Me ollaan tosi pahoillamme. Okei. No muistat sanonta. Elämä jatkuu. Joo.
No, tehdäänkö se kivaa? Mitä nyt voi tehdä jotain kivaa, Venla? Mun vanhemmat on eronnut. No, tehdään jotenkin mukavaa, mitä sä yleensä teet meidän kanssa. Ja niin, et sä unohdat tän jossakin aikaa. Eikö tossa on ajatusta, Minttu? Tuutko sä Alicia? Joo. Hei, ootakaa meitä. Ups. Paras leffa ikinä. Mä sanoin. Oikeesti, muistatko kun se kreivi vaan tuli siitä ikkunasta läpi niin boom! Ja sitten se ups. Niin sä voit jatkaa vielä. Niin, ja sitten se alkoi vaan ammuskelemaan niin pam pam pam. Ja sit siihen tuli se ihme se haamu, se naishaamu. Ja sitten se vaan niinku leijuu siinä. Niin ja sitten siinä keskellä elokuvaa tuli se vampyyri ja sitten tulee se boom! Boom! Se räjähdys ja vaan pam! Pam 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 pam! Tänne kaikki luodit ja kaikki aseet ja ne. Kaikki ne äänet ja kaikki toiminta. Niinpä! Se on paras toimintaleffa, minkä mä oon ikinä nähnyt. Niinpä, en vois uskoa, että mikä tän nimi oli nyt, en mä muista. Se oli Haamusotta 2. Ai niin joo. Niin mä en vois uskoa, että tää Haamusotta 2 olisi ollut parempi kuin Star Trek. En olisi ikinä uskonut sanomaan tätä, mutta tää on parempi kuin Star Trek. En mä osaa lausuta, mutta whatever. Niinpä. Kiitti kun autoitte mua. Ei se mitään, sitä varten ystävät on. Niin, ja sitä paitsi me autetaan sua, koska meillä on ystäviä. Ja niin. Ja mua alkoi vähän väsyttää. Mutta niin. Ja sitten vaan, no, sitten voi ajatella jotkin, sä voit myöskin muistaa, että elämä jatkuu ja ajatella jotakin muita asioita. Niinpä, jotenkin kuten jo aika jäätelöä tai tämmöstä. Sä nyt saa mut nauramaan, Alicia. No, se on mun tällainen voima tavalla. Niin. Sitten me siis nyt te voitte vielä kukat tälle Mirva Koskelle. Kaikki ne, jotka haluavat tuoda ne tavaransa tänne. Miksi sä veit nallen? No, toi mummi antoi sen mulle. Ja mulla on toinenkin.
Okei. Nyt me voimme mennä tänne kahvelle ja muistella tätä henkilöä. Lepää rauhassa, äiti. Tuletko sinä? Niin, äiti. Mikael, mikä hätänä? Kaipaan mummia. Ymmärrän, kultaseni, niin minäkin. Hän on äitini. Ymmärrän kyllä. Mutta tulehan nyt. Mikä kysti, veli? Kaipaa mummia. Se on kuollut. Mä tiedän. No. So much go on. Joten teetä kipaa meidän kanssa. Leikitääks? Ehkä. Älä huoli, poikani. Ennen vanhaan, kun minä olin pieni, noin sinun ikäisesi Minna. Minna? Niin se? Kun olin sinun ikäisesi, niin pienet lapset uskoivat, että kuolleet eräisivät jotenkin kuten eloon. He tunsivat heidän sielunsa jotenkin itsessään. Täällä. Ups, anteeksi. Ei se mitään. Niin, Mikael, ei sun tarvitse niin kuin surra. Sä voit tuntea sen sydämessä yhä sen elävän. Kiitti, sisko. Mut mä silti kaipaan sitä. Se teki parhaat lihapullat. Niin teki. Mutta hän silti elää sydämissämme. Kai te ootte oikeassa. No? No, Alex? Tuuksä? Mitä? Hippa! Hei! Marraslähtö! Odottakaa mua! Nuoret, aina niin kiire. Niinpä. No, unohdepa. Hei, unohdepa Michael. No Mikael. Ihan sama kun Max sä häntä kutsut. Niin. Ihmeellistä, että Mikael unohti sen surunsa noin nopeasti. No, onhan hänen siskonsa ja veljensä. Niin. Olen hyvin pahoillani äidistäsi, kulta. Ymmärrän. Ja tosiaan niin. Eli tässä huomasitte, että aina kun on kokenut menetyksen, niin aina kannattaa mennä ystävien tai perheenjäsenien läheisyyteen. Että ne auttaa sua sitten elämään sitä sun elämääsi loppuun asti. Ja kannattaa muistaa myöskin se sanonta, että elämä jatkuu ja kannattaa tehdä myöskin kivoja asioita. Ja tehdä ystäviäsi ja perheenjäseniäsi kanssa jotain kivoja asioita. Ja kannattaa myöskin etsiä uusia haasteita. Että unohda nopeammin. Ei tehdä jotakin muuta. Mutta tässä ei nämä ohjeet, että mitä kannattaisi tehdä, jos on kokonut menetyksen tai
kaikkea tämmöstä kauheita kriisiä. Mut hyvää elämää kaikille ja moi!